Joo. Viisi pykälää on selsiuksia 0-alapuolella. Joo. Puoli pilvistä, joo, kyllä. Liputuspäivä. Lasten oikeuksien päivä. Joo. Ilmankos niillä on niin ihmeellisiä metkuja noilla lapsilla, kun ne tekee, kun niillä on oikein liputuspäivä. Että ne saa tehdä ihan mitä haluaa, kun on oikeuksia. Joo, vastavuoroisesti voisi tehdä, että niin velvollisuuspäivä liputettavaksi kanssa. Että näitä velvollisuuksia, sitten velvollisuuksia pitäisi sitten olla kanssa. Joo. Kyllä. Aamuhämärissä tein lihapullakastikkeen jo. Kohta alan syömään ja tämä episodi on valmis ja jakelussa. Joo, ja tuolta sitten Tuokkonen perunalaatikkoa, joulusta perunalaatikkoa. Joo. Kyllä. Joo, niin kastikkeen kanssa, näiden lihakuulien kanssa. Se on sitten makosta, joo. Kyllä. Joo. Sitten liikutella tuo tekninen apuväline tuonne salin puolelle ja tehdä kuvauskeikka siellä. Joo. Ja huomasin, että tuossa parveketta vastapäätä, niin koivussa on rastaan pesä. Taikka se on viime kesänä siellä, mutta kun on lehtipuussa, niin eihän sitä ottanut silmään. Kyllä mä näen aina, että kun ne rastaat menee, että mihinkä ne oikein kömpii tai oksaa myöten, mutta niin se selvisi nyt sitten, kun ei ole lehteä enää, niin joo. Pistetään tämä poikki ja aterioimaan ensiksi ja sitten tuolla salin puolella ruvetaan sitten kuvaamaan sitä oksassa sitä pesseä, joo. Ja tämmöistä hölöpötystä tuolta kanavalta sitten, joo. Eihän tässä tämän kummempaa. Vähän niin kurjo, että nyt on lähettävä syömään, mutta katsotaan nyt, tuleeko tästä mitään.